Jos me ei pystytä Suomessa ruokkimaan omia kansalaisia, niin tavallaan että kenen vastuulla se sitten on, kenen vastuulle me se vieritetään, se tehtävä. Moikka ja tervetuloa kuuntelemaan Kujalla podcastia. Minä olen Heidi Martikainen ja tämän ohjelman toimittaja. Keskustelemme täällä ajankohtaisista asioista teologian valossa, ettei olisi aivan kujalla. Tänään puhutaan maataloudesta ja omavaraisuudesta. Vieraana on kaksi maanviljelijää, Liisa Ahokas, tervetuloa. Kiitos. Ja maitotilallinen Mikko Mattila, tervetuloa. Kiitos. No ää, Nyt on puhuttu jonkun verran, ainakin jossakin julkisuudessa, tämän vuoden satotilanteesta, että se ei ole ollut kovin hyvä. Niin kertoisitteko vähän, mikä? minkälainen tilanne nyt tänä syksynä on viljelijöillä? No joo, kyllähän se vaikeudet alkoi keväällä heti, kun pelolle lähettiin, niin ensin oli märkää ja sitten kesällä oli taas liian kuivaa. Ja sehän teki sen, että meillä oli vähän sitten satotasossa syksyllä. Voi sanoa, että tuliko ihan puolijakaan niin normaalista. Ja se kyllä tulee tekemään ongelmia monelle tilalle, että vaikka, vaikka nyt tuotantohinnat on pikkusen korjaantunut syksyä kohti, mutta, mutta, se tulee olemaan, tämä oli yksi vaikeampia vuosia, että siinä tulee olemaan ongelmia taloudellisesti. Joo, kyllä varmaan joka puolella Suomeen niin kuin ehkä sato on vähän vaihdellut, mutta tosi, tosi, paljon alle semmoisen normaalin, normaalin tason olla, että, että aika lailla esimerkiksi ohrasta varmasti on kova pula koko Suomessa. Mm. Ja mitä se vaikuttaa sitten, jos nyt esimerkiksi ohrasta on kova pula? No esimerkiksi sikatilat ja muutkin eläintilat, jotka tarvii sitä eläinten, eläinten ruuaksi, niin jos ei omaa satoa saada, niin sitten joutuu ostamaan muualta. Ja sitten tietysti kun hinnat nousee, niin sitten se eläinten ruokkiminen ja pitäminen tulee tosi kalliiksi ja varmasti... Varmasti sitten osa ihan joutuu miettimään, että pystyykö enää jatkamaan, jatkamaan sitä työtä. Mm. No, eli nyt on ollut sadossa tavallaan, sä, tai siis säiden takia ö, ongelmia, niin on myös muitakin haasteita ilmeisesti vähän tämän koronankin tiimoilta, ö, että varaosia ei saa ja muita tämmöisiä. Mikä, mikä se semmoinen niin yleistilanne nyt on, tai fiilis maanviljelijöiden keskuudessa? No kyllähän varmaan siis se, se, on tällä hetkellä iso ongelma, että kaikki kustannukset nousee tosi paljon, että niin kuin nyt on kuultu, niin polttoaineen hinta kallistuu ja puutavaran hinta, jos jonkun pitää rakentaa jotakin ja lannoitteet on kallistunut, hinta on varmaan moninkertaistunut jo tämän vuoden aikana ja et semmonen, kaikki on vaan maksaa niin paljon enemmän kuin vähän aikaa sitten ja ja tota, kyllä varmaan aika aika tiukkoja tilanteita monilla alkaa olemaan. Joo, ja ehkä, ehkä, se niin kuin konkretisoituu sitten enemmän ensi kevät talvella, että nyt on monella vielä satoa tähän alkuvuoteen. Monella eläintilalla on sitä omaa satoa käytettävissä, mutta sehän on vähän niin kuin sellainen tällä hetkellä se skenaario, että ensi kevät talvella on vielä kovempi viljan hinta ja rehujen hinta ja sitten se alkaa niin kuin tulla sinne sinne tilatasolle enemmän, enemmän niin kuin käytäntöä, että mikäli ei sitten taas tuotteiden hinnat, mitä, mitä päästään eläntiluolta myymään, niin mikäli ne ei nouse, niin se tekee, tekee ahdinkoa lisää. Mm. No, te olette äh, kasvaneet tai eläneet ma maalla äh, pitkään ja tota, viljelleet maata tai kasvattaneet eläimiä, niin jos me tälleen kristittynä nyt palataan tänne ihan alkulähteille, kuinka Jumala loi maailmaan ja sitten antoi käskyn viljellä ja varjella. Ja sitten ehkä suurin osa meistä kaupunkilaisista me lähinnä nautitaan näistä viljelyn ja eläinten kasvatuksen tuloksista. Niin jos täällä ihan perustavanlaatuisesti miettii, niin mitä tämä niinku, luonnon, maan ja eläinten kanssa työskentely on jotenkin opettanut teille Jumalasta tai luomakunnasta tämmöisiä niin kuin ihan perustavanlaatuisia asioita? No kyllähän se opettaa sen, että kaikki on Jumalasta kiinni ja me ollaan kaikessa Jumalan varassa. Ja, ja tietysti se on myös etuoikeus, että uskovana ihmisen saa olla Jumalan varassa, niin se ei ole silloin toivottomuus eikä se ole sellainen ahdistava tilanne, vaan vaan meillä on toivo, keneen turvataan ja keneltä viisautta ja apua rukoillaan. Joo, kyllähän se on, niinku, se on tosiaan myös niinku etuoikeus, että saa siellä, saa siellä, olla kädet mullassa ja niinku sen Jumalan luomistyön keskellä ja tavallaan jollakin tavalla mä ajattelen, että myös niinku mukana siinä ja niinku luomiskertomuksen Jumala asetti meidät viljelemään ja varjelemaan, että saa tehdä sitä, mutta kyllä se tosiaan niinku, ihan nyt näiden konkreettisten just sään ja kaiken myötä opettaa sitä, että ei me, me voidaan itse tehdä se tietty osa ja tietty työ, mutta että kyllä se sato tulee Jumalalta ja se, se ka kaikki on niin kuin Jumalan käsissä ja hänen, hänen varassaan niin loppuu viimeksi. Mm. No, mitä te toivoisitte, että, että ihmiset kaupungeissa tai jotka ei ole tämän niin kuin alkutuotannon kanssa itse tekemisissä, niin että mitä me ymmärrettäisiin tästä, mitä, mitä te ajattelette, että mitä meidän olisi hyvä käsittää? No se on varmasti niin kuin sanoitkin tuossa, että, että, monet on aika vieraantuneita, että mitä, mitä se maanviljeleminen tai lehmien lypsäminen tai niiden hoitaminen tarkoittaa. Että sitten, niin, että jotenkin ehkä semmoista arvostusta toivoista tai sitä, että ihmiset jotenkin ennen kuin he sanoo mielipiteitä tai tai jotain, että mitä, mitä pitäisi tai miten pitäisi olla, niin että he ottaa selvää asioista, että mitä, mitä niin kuin ihan oikeasti, mitä siellä niin kuin tapahtuu, tai että, että jotenkin ei, ei, ei sillä niin yhtäkkiä vaan laukastaisi kaikenlaista, että tämä asia on hyvä tai huono tai muuta, jos ei asiasta tiedä. Mm. Joo. No, jos nyt katsoo vähän historiassa taaksepäin, nyt sanotaan tässä parikymmentä vuotta, että mikä on tavallaan se, et nyt meillä on tällaisia haasteita tällä hetkellä, tänä vuonna, niin tämä on vaan ilmeisesti vähän niin kuin jäävuoren huippu, että mitenkä tähän ollaan tultu. Et, et, EU on vaikuttanut, ilmastonmuutosasiat on vaikuttaneet maatalouteen, niin mikä tämä tavallaan tämmöinen niin maatalouden kannattavuus ja, ja sen niin kuin työn tekemisen kannattavuus, niin mitenkä se on kehittynyt tässä viime vuosikymmenen aikana. Niin no mä itse näen sen ehkä ongelmana vähän pidemmällä ajalla, just että se ei ole mikään nyt, nyt kehittynyt ongelma, vaan se lähtee niin kuin sieltä jotenkin ruoan kunnioittamisesta. Ja ne ajat, mitä nyt eletään, niin tietyllä tavalla me ollaan sellaisessa leivän yltäkylläisyydessä, että se on itsestään selvää, että kaupassa on leipää ja itsestään selvää, että on maitoa maitotiskillä ja perunoita perunalaarissa. Mutta jotenkin ajattelen, että se ehkä meille kansakuntana ja yhteiskuntana niin jonkunlainen Jumalan kunnioitus on, on, hävinnyt. Ja sitä kautta niin kuin leivän kunnioitus tai ruoan kunnioitus. Ja tuntuu, että sellainen leivän yltäkylläisyys ikään kuin saa aikaan sellaista etääntyneisyyttä Jumalasta. Tai se, että vieraannutaan siitä, siitä ruoan tuottamisesta niin se tietyllä tavalla niin nimenomaan tekee sen itsestään selvyyden kautta sellainen, että luullaan, että on oma voima ja oma viisaus kaikessa. Ja kuitenkin Jumala on se, kuka on se, joka ruoan antaa. Ihan niin kuin isä meidän rukouksessa rukoillaan, että isä anna tänä päivänä joka päiväinen leipämme, niin se on se lähtökohta, minkä varassa me viljelijätkin ollaan. Ja just se, että kyllähän aina, on ollut parempia aikoja ja huonompia aikoja ja, ja et nyt me tosiaan on pitkään saatu elää tosi niin kuin hyvinvoinnin ja, ja runsauden keskellä, mistään ei ole pulaa. Me saadaan kaupasta ostaa, mitä me halutaan ja syödä joka päivä valita, mitä, mitä me halutaan syödä. Ja, ja, mutta et, et sit tavallaan se, ainakin itse ajattelen, että et se ei välttämättä tule aina olemaan niin tai että ei se ole itsestään selvää, että, että asiat pysyy samalla tavalla. Tai että. ja kyllähän, jos me raamattua luetaan, niin, niin kyllähän siellä hyvin selvästi on, että, että mitä pidemmälle tämä maailman aika menee, niin ei nämä asiat niin kuin, kaikki ei muutu paremmaksi eikä helpommaksi. Että siellä luvataan vaikeita aikoja ja, ja, se voi tarkoittaa myös sitä, että, että sitten voi tulla se päivä, kun kaupasta ei saakaan sitä, mihin me ollaan totuttu, tai että voi olla sekin päivä, että siellä ei ole, olekaan mitään ostettavaa. Toivottavasti ei, mutta, mutta sekin on mahdollista. Mm. No, Miten tämä ruoan, ruoan tuottamisen kannattavuus on tässä muuttunut? Että, että ihmisten ää, elämisbudjeteista yhä niin kuin nykyään menee paljon vähemmän rahaa ruokaan ja elämiseen enemmän rahaa, tai on enemmän vapaata rahaa kuluttamiseen kuin ehkä. Niin kuin, historiallisesti, jos ajatellaan pitkällä, pitkällä aikavälillä, niin, niin onko se ruoan tuottaminen kannattavaa? No kyllähän siinä omien haasteiden keskellä eletään koko ajan. Ja voi sanoa, että monilla tiloilla on tehty jo vuosia karsimatyötä kustannuksissa, on, on niin koitettu ottaa löysät pois sieltä, mistä ne, ne saadaan. Ja kyllä mun mielestä on, on paljon tiloja, missä, missä niin kuin on menty siihen, että ei sitä loputtomiin voi, voi sieltä puolelta, säästöjen puolelta elää. Mm. Että esimerkiksi joku kalkitus, sitä pystyy vähän lykkäämään, mutta se maa rupeaa happamoitumaan, se tarvii lisää kalkkia jossain vaiheessa. Nämä on asioita, mitkä niin kuin meiletään sellaisia vuosien mukaan, että me ei niin kuin lyhyen ajan välillä voi asioita tehdä, vaan meidän täytyy tietää joku pitkä linja, mitä, mitä me hoidetaan. Ja säästöjen kautta, kautta, se ei enää onnistu. Toki ehkä lähtökohtana siellä on se, aikana eu on menty, niin silloin on tuotteiden hinnat pudonnut. Se, mitä on viljasta maksettu, mitä maksetaan maidosta, silloin on leikattu paljon pois siitä ja tietysti sitä on tukia tuki ja kompensoitu siihen tuella on niinku tehty mahdolliseksi se, että maataloutta ylipäänsä pystytään harjoittamaan. Mutta se on niinku, lähtökohtaisesti se on sitä, että ruoan hinta on saatu tuottajalle edullisemmaksi sillä, että sitä tuetaan sitä viljelyä tuottajille. Niin, että sit monesti puhutaan siitä, että maatalous tuet on niin kuin väärin tai että viljelijät saa hirveästi rahaa, mutta käytännössähän se on sitä, että et se ruoka on halvempaa sen takia ihmisille ostaa, koska on ne tuet. Eikä, ja ilman niitä tukia ei, ei Suomessa varmaan kovin monta maanviljelijää olisi. Eli sitä ruokaa ei sitten myöskään mistään tulisi. Ja kyllähän kaikkialla maailmassa jonkinlaisia tukia tai tulleja tai jotain on niin kuin maataloustuotannon tavallaan ylläpitämiseksi ja varmaan niin kuin aina ollut, mutta ehkä tänne EU-myötä sitten on tullut nämä systeemit paljon monimutkaisemmaksi ja, ja sitten myös sellaisia vaatimuksia enemmän, mit, mitkä pitää täyttää, jotta sen tuen sieltä saa, mm. mutta eihän, eihän maataloudella kukaan varmaan kauheasti rikastumaan ole päässyt, että et sitten kyllä se monille on enempi semmoinen niin kutsumustyö ja semmoinen... Niin että sitä halutaan todella tehdä, että et ei siellä kauheasti enää niitä varmasti ole mukana, jotka jotenkin kuvittelisi hirveästi saavansa jotakin hyötyä tai, tai siis rikkautta tai muuta semmoista. Että mm. et ei se kauhean, kauhean niinku sillä tavalla kannattavaa ole, niinku jos ajatellaan montaa muuta työtä tai jotakin sijoitustoimintaa tai mit, mitä, mitä minä itse siitä saan. Mm. Kyllä. No maatilojahan, tai tuntuu, että uutisissa uutisoidaan sitten näitäkin tietoja, että kuinka maatiloja lopetetaan ja että tavallaan ne uutiset on semmoisia aika vakituisia, niin mikä tämä tilanne on, että kuinka paljon maatiloja lopetetaan, te on lopetettu tässä viime vuosikymmenen aikana? No tarkkuja lukuja nyt en pysty päästä yhtäkkiä vetämään, mutta kyllähän se, se kyyti on ollut aika kova viimeisten vuosien aikana, että, ja varsinkin eläin, eläintilojen ja, ja, no miksei myöskin, myöskin viljatiloilla, niin se koko ajan se tila koko kasvaa, vaatimukset kasvaa niin kuin sitä kautta. Ja se ei tietysti ole hyvä asia, että kyllä mä itse näen sen parempana, että on hartioita laajemmalla, jotka, jotka kantaa sitä vastuuta ruoantuotannosta mutta se täytyy sanoa, että tämän päivän viljelijä väestö on aika ammattitaitosta, että kyllä meillä on, meillä on, paljon sellaisia hyvin koulutettuja ja voi sanoa, että viisaasti viljeleviä viljelijöitä. Joo ja kyllähän niin kuin just se, että maatilojen määrähän vähenee, mutta tavallaan se tuotanto juurikaan ei ole vähentynyt, että sitten että se on totta, että sitten ne ne tilat, mitkä on jäljellä, niin yhä enemmän tuottaa sitä ruokaa ja niiden on pakko myös olla tavallaan tehokkaampia. Mutta kyllä, mä kans ajattelen, että se, että on kaiken tiloja olemassa, kaikenlaisia tiloja. Ja että et se, että sulla on valtavan iso tila, valtavan isot velat, niin se ei ole, ja niin kuin valtavan paljon työtä, niin ei se ole niin kuin kaikille sopiva. Toki, toki sitäkin saa olla, mutta, että, mutta se ei ole niin kuin kaikille sopiva. eikä saisi pyrkiä siihen, että kaiken pitää olla samanlaista, vaan että, että just niin kuin olisi, olisi monenlaista ja monen, monen kokosta myös. Mm. No mitenkä viljelijät Suomessa nyt tällä hetkellä voi? Mitä sanotte? No kyllä varmaan voidaan sekä hyvin että huonosti, mutta kyllähän niin kuin, kyllä ainakin mitä tuossa niin kuin ihmisiä kuuntelee ja, ja niin kuin, seuraa, niin tuntuu, että kyllä monet on tosi väsyneitä ja, ja sillä tavalla niin kuin väsyneitä myös siihen semmoiseen, että mitenkä viljelijöistä puhutaan ja, ja miten meidän työtä arvostellaan ja miten lehmät on suurin piirtein pahimpia ilmaston ja ihmisten vihollisia ja, ja kaikkea semmoista niin kuin arvostelua tulee tosi paljon ja sitten samalla kuitenkin niin kuin odotetaan sitä, että, että siitä ruokaa tulee ja, ja niin kuin, että halutaan tavallaan halutaan syödä suomalaista, mutta sitten se ei näy siinä, siinä kuitenkaan välttämättä siinä niin kuin meidän arkisessa työssä tai siinä semmoisessa, että, että sitten tulisi sitä kunnioitusta. Että ää, kyllä monet on aika alaspainettuja ja toki sitten tietysti nämä taloudelliset vaikeudet tai tuo sit mukana mukanaan monia muita, muita ongelmia ja huolia, ja, ja kaikki tämä niinku byrokratia ja muu, niin kyllähän se, se on niinku pois siltä itse työltä, mitä me haluttaisiin tehdä, mikä on niinku meidän sydämellä, mitä me oikeasti oikeesti halutaan tehdä, olla siellä pellolla ja viljellä, eikä täyttää papereita tai, tai muuta semmoista. Hmm. No jos sitä ruokaa, ei tuoteta Suomessa, niin missä se sitten tuotetaan? No joo, tämä on tietysti se kysymys, mikä on ihan hyvä, hyvä kysymys ottaa esille ja hyvä, hyvä jokaisen ajatellakin, että mistä se tulee. Ja tietysti kyllä mä näen, että Suomen oma varaisuus on erittäin tärkeä asia. Tällä hetkellä me ei, me ei sitä olla monessakaan asiassa, mutta on, on muun muassa valtion taholla luovuttu varmuusvarastoista tai ainakin vähennetty niitä hyvin minimi ajatuksella, että enää ei voi katua vuotta tulla. Ja kuitenkin se on tosi tärkeää, että meillä Suomessa olisi oma, oma maataloustuotanto, koska ei tänne pelkän tuonnin varassa voida olla. Varsinkaan silloin, kun ollaan jonkun kriisin keskellä, missä voi tulla jotain esteitä, että sitä ei yksinkertaisesti pääse tuomaan tai sitä ei ole ulkomailla. Niin tai että meillä ei ole varaa sitä ostaa. Tai että, että jotenkin se ajatus, mihinkä tuntuu, että nykyisin moni, moni asia perustuu, on se, että aina jostain halvalla saa ja joku muu sen työn tekee. Mutta että, tai se, että jos ajatellaan, että suomalainen tuotanto ajetaan alas eikä sitä arvosteta, niin jostain se ruoka tulee, mutta että me ei voida silloin tietää, että mistä se. Minkä, minkälaiset olot siellä on eläimillä, ihmisillä tai miten siellä kohdellaan luontoa. Et jos se on tässä meillä lähellä meidän omissa käsissä, niin silloin me tiedetään, mistä se ruoka tulee. Ja, ja täällä on kuitenkin puhdas ilmasto ja, ja niin kuin puh, puhdas maa ja, ja sillä tavalla suomalainen maatalous on kuitenkin, niin kuin, ää, toimii hyvin. Et sitten se se ruoka muualta ei, ei välttämättä, siellä ei noudateta ainakaan samoja sääntöjä kuin täällä meillä. Että, ja just se, että, että, jos me ei pystytä Suomessa ruokkimaan omia kansalaisia, niin tavallaan, että kenen vastuulla se sitten on, kenen vastuulle me se vieritetään, se tehtävä. Mm. No jos ajattelee tällainen jotenkin raamatullisesta Jumalan perspektiivistä, Jumalan kuningaskunnan ja luomakunnan perspektiivistä, niin, niin onko se sellainen niin kuin kansallinen omavaraisuus teidän mielestä ihan niin kuin kristittyinä niin kuin tavoiteltava asia tai tarpeellinen asia? No kyllä mä ajattelen, että se on viisautta. Viisautta miettiä asioita vähän pidemmällä perspektiivillä ja tosiaan niin kuin se, että ajat on erilaisia tilanteet on erilaisia, me ei voida voidaan niin varmasti tietää, mitä on edessäpäin, minkälaisia aikoja. Et on viisasta olla valmistautunut ja niin kuin monenlaisiin tilanteisiin. Mutta samalla on se, että emme me voida niin kuin meidän turvaa pelkästään rakentaa siihen sen varaan, että kuinka paljon meillä on varastossa viljaa tai voita tai, <tai, tai mitään suolaa ja sokeria kellarissa. Et sitten, kuitenkin lopulta meidän turva voi olla ainoastaan Jumalassa. Et jos me lähdetään siihen, että, että me vaan niinku haalitaan, haalitaan, itsellemme varastot ja siellä, siellä sitten niinku ajatellaan, että nyt, nyt, me ollaan turvassa, niin, niin sekään ei ole oikein, mutta se ei toki tarkoita sitä, etteikö, etteikö voi valmistautua ja voi, voi asioita ajatella, mutta siinä on hyvä muistaa, että sekään ei mene, niinku, ettei se menisi liian pitkälle, se varustautuminenkaan. Eikä olisi semmoista niin omassa voimassa tapahtuvaa. Mm. Ja kyllähän raamatullinen näkemys on myöskin se, että silloin kun menee paremmin, niin me jaetaan omastamme toisille. Että kyllä siinä niin kuin on, kyllä maailmalla ruoan tarvetta olisi, vaikka meillä Suomessa olisikin jonain vuonna vähän ylituotantoa, niin se ei ole ollenkaan huono asia. Että se, se suunta, mikä tällä hetkellä on, on ehkä niin kuin tukipuolella ja tuolla siellä paljon puhutaan vihreästä viljelystä ja puhutaan luonnonhoidosta ja se on ihan hyvä asia, ei siinä mitään, mutta, mutta se täytyy muistaa, että ruoantuotanto on se meidän tehtävä. Se on niinku se maanviljelijän kutsumus, on olla ruoantuottaja. Mm. Niin ja sitten jotenkin mä ajattelen, että musta tuntuu, että nykyisin kun raamatussa meidät on asetettu viljelemään ja varjelemaan, että siinä on se ja-sana, että niitä pitää tehdä molempia. Että jos me otetaan vaan toinen, jos me pelkästään vaan varjellaan ja ajatellaan, että viljely on niinku paha asia tai että se tuhoaa luontoa, niin ei se, se ei toimi, mutta että toki me ei voida myöskään pelkästään viljellä ja ottaa sitä kaikkea niin kuin irti, mitä lähtee, vaan että meidän pitää tehdä niitä molempia. Että silloin, se, silloin se jotenkin niin kuin pysyy tasapainossa ja toimii. Mm. Eli sitten jos maata riistetään, niin sitten se ei myöskään kohta tuota mitään. Niin ja kyllä mä uskon, että jokainen maanviljelijä sen tietää ja tajuaa ja näkee siinä omassa työssään, että et jos sä vaikka kohtelet eläimiä huonosti, niin eihän, eihän ne tuota, ei ne lypsä maitoa tai, tai muuta, tai että pelto ei kasva, jos, jos et sä hoida sitä hyvin, että et kyllä et sen näkee sen työnsä tuloksen myös konkreettisesti koko ajan ja, ja niinku, että se työ on tehtävä hyvin. Mm. No mitä te ajattelette sitten, että jos nyt okay, tää oli niin kuin tavallaan kansallisella tasolla, että on hyvä, että kansakunnalla on oma varaisuutta ja itse sitä omaa ruoantuotantoa, että ei ole riippuvainen muista, vaan että se tulee täältä niin kuin maan sisältä, niin mitä sitten tämmöiset niin kuin yksittäiset ihmiset, että ennenhän oli tavallista, että ihmisillä oli kaupungeissakin joku viljelyspalsta ja tietenkin kun enemmän asuttiin maalla, niin kaikilla oli ehkä joku vuohi tai ka kanoja tai ka lehmä tai jotakin tällaista. Niin mitä te ajattelette niin kuin yksityisten ihmisten tasolla? Pitäisikö meidän olla jotenkin niin kuin, osallistua tähän <laughs> ruoan tuottamiseen jollakin tavalla itsekin? No joo, mä vähän pelkään, että siinä on pikkusen helposti lähellä sellainen ajattelu, sellainen pikkusen maalaisromanttinen ajattelu, että se on hienoa, kun on se punainen tupa ja perunamaa, mutta, mutta se, että kuinka paljon sitä nyt voi sitten ajatella, että se toimisi käytännössä, niin mä näen vähän kaukasena sen ajatuksen ehkä noin niin kuin enemmän laajassa mittakaavassa. Sitä on hyvä pohtia ja hyvä kysellä ja varsinkin uskovan ihmisen tulee rukoilla sitä omaa paikkaa ja niitä juttuja, mitä, mitä oman elämän sisällä on, että mikä mikä on se valmistautumisen aste, mitä Jumala niin kuin haluaa sanoa, niin on varmasti ihmisiä, kelle Jumala on puhunut, että pitää se kellari rakentaa taikka muuttaa maalle oman kaivon ääreen. Ja silloin, kun Jumala jotain puhuu, niin silloin on kyllä syytä totellakin. Mutta ehkä näin niin tässä hetkessä, missä eletään, niin mä en uskon, että aika pitkälle se, mitä me odotetaan tuottajat, niin kyllä mä näen sen yhtenä isona asiana, että ostakaa kotimaista elintarviketta ja rukoilkaa suomalaisten viljelijöiden puolesta. Hmm. Joo, ja jotenkin se, että itse on ollut myös kaupassa töissä, niin se, että, että, vaikka se paketti näyttää suomalaiselta, niin se ei sitä välttämättä ole, että pitää, pitää kääntää se ja katsoa, että mitä siellä lukee, että se voi jokin olla Puola tai Saksa, Saksa se paikka. Mutta että... Kyllä niin kuin, kyllähän se on hyvä jokaisen niin kuin miettiä ehkä jollakin tasolla sitä, että, että koska jokainen meistä syö jotain, jokaisen pitää jotain syödä, että, että mistä se ruoka tulee. Tai että jos niin kuin tulee tilanne, että mä, en vaikka itse, että mä en vaikka sairastun enkä pääsekään kauppaan, niin mitä sitten tehdään. Tai että ei se huono asia ole niin kuin jokaisen itse, itse omalla kohdallakin vähän niitä asioita miettiä eihän mihinkään semmoiseen pelkoon tai paniikkiin ole missään nimessä syytä. Ja, mutta että toki jos niitä asioita alkaa mietityttää, niin sitten, sitten, toki kannattaa ottaa asioista selvää. Ja kyllähän sitten jos sattuu jonkun viljelijän vaikka tuntemaan, niin voi kysellä lisää tai, tai muuta semmoista. Että, että kuulin tuossa just tarinan, että joku kaupunkilainen oli sanonut, että no ei hän mieti omavaraisuutta, että hän asuu kerrostalossa ja siinä alakerrassa on pizzeria, että ei hänen tarvitse miettiä, miettiä mitään, mutta että, niin, ehkä, ehkä, joskus voi miettiä vähän sitäkin pidemmälle kuitenkin. Niin, aivan. Ja toimitusketjut ja kaikki näähän on tietenkin aika pitkiä ja monimutkaisia näinä päivinä, että ruokaa ja tavaroita ja kuljetetaan vaikka ja mistä, että sitten niin kun nyt nähtiin, että Suotsin kanava on yksi laiva jumittu, niin sitten sillä olikin tosi isot vaikutukset, että tavallaan me ollaan aika, aika haavoittuvaisia sitten kuitenkin. Joo, ja sitten tietysti maatalouden ikään kuin sivussa on paljon niitä toimijoita, jotka on maataloudesta riippuvaisia, että siellä on paljon, paljon kaupan alalla ja kuljetusten alalla ja monilla muilla, mitkä, mitkä välillisesti liittyy tähän, että se ei ole pelkästään ne muutamat kymmenet tuhannet viljelijät, ketä meillä vielä Suomessa on, vaan se on laajempi juttu, että jos maatalous ikään kuin ajetaan alas tai vähenee Suomessa, niin se vaikuttaa kyllä laajemmin kuin pelkästään niihin viljelijöihin. Ja sitten on myös tavallaan toisinpäin, että me, me taas ollaan riippuvaisia niistä meijereistä ja, ja tehtaista ja, ja polttoaineen kuljetteista ja muista, että sit tavallaan Tämä nykysysteemi on niin semmoinen monimutkainen verkosto, jossa kaikki palaset on niin kuin hiottu viimeiseen saakka, että sitten mikä on se on hyvä systeemi, kun se toimii, mutta jos siellä joku, joku pala tavallaan hajoaa tai lähteekin pois pelistä, niin sitten saattaa olla aika isot vaikeudet niin kuin nopeasti käsillä, niin, se, se on aika mielenkiintoista, että miten, miten vähästä kaikki lopulta on kiinni, että se maitopurkki siellä kaupan hyllyllä on, niin siinä on aika monta palaa, jotka pitää toimia täydellisesti yhteen, että se toimii. Hmm. No sä oot Mikko ää, maitotilallinen, eli teillä on lehmiä ja maitoa sieltä, sieltä tulee meidän tota, aamupalapöytiin ja muutenkin, niin... niin nyt kun puhutaan maidon tuotannosta ja sitten puhutaan ää, lihan tuotannosta, niin sitten nykyään myös ehkä tämän ilmastonmuutoksen ja teknologisen kehittymisen myötä sitten puhutaan siitä, että mitä se olisi sitten kasvatettaisikin liha laboratoriossa ja tulisi tuli sitä kautta ja, ja, että se olisi sitten ympäristöystävällisempää tai muuta. Niin mitä te ajattelette niin kuin tällaisista trendeistä niin kuin ihan kristittyinä, että onko se sitten äh, tavallaan ympäristön kannalta parempi, että, että, tällä tavalla ruvettaisiin toimimaan ja onko se jotenkin... Mikä teidän ajatus tästä on? No joo, mun puolesta joku saa syödä kumilihaa, jos haluaa syödä, niin se siitä minulta pois, mutta kyllä mä näen sen niin kuin raamatun valossa, että Jumala on jotain luonut ja kun siellä Jumala loi, loi maailman, niin siellä sanotaan, että se mitä Jumala loi oli hyvä, että, että kyllä lähtökohtaisesti mä oikeastaan näen sen niin, että ihminen koittaa ottaa jotain nyt siitä paikasta ihmistekona, mitä, mitä Jumala on jo luonut. Että se on, se on niinku, silloin, kun raamatun ohjeiden mukaan viljellään, niin... Kyllä tämä maapallo kestää sen. Se on, se on niinku lähtökohtaisesti se, että ei, ei me olla niinku tuhoamassa maataloudella tätä maapalloa toki meidän pitää tehdä niitä asioita, mitkä on oikein ja hyviä asioita luonnon hyvinvoinnin kannalta. Mutta sitten ihan viime kädessä, jos oikein katsotaan raamatun ja niin kyllähän loppujen lopuksi me otetaan uusia taivaita ja uutta maata. Että tämä nykyinen maapallo on tulelle talletettu. Ja tota... Niin, ehkä se lähtökohta on se, että ihminen ei ole Jumala, vaan Jumala on Jumala. Että siellä se jonkunlainen ongelma on siinä ajattelu kohdassa. Hmm. Tai jos se puuttuu. Niin, jotenkin se, että, että meidän tulisi arvostaa sitä, just sitä että mitä Jumala on antanut. Että meillä on, ainakin ajattelen, että maanviljelyssä on niin valtavat mahdollisuudet. Siis koko se Jumalan luomistyö, että mitenkä eläimet elää ja lehmä tuottaa maitoa, tai miten me, mä voin kylvää porkkanaan siihen menet maahan, ja siitä tulee porkkanoita, tai joka on terveellistä ravintoa, ja että Jumala on luonut koko sen systeemin ja antanut ihmisille viisautta hoitaa sitä. Että sitten se on mun mielestä niinku ihan hulluutta niinku heittää sitä poista. Että et toki teknologiastakin on hyötyä, mutta et sitten se, että lähdetään semmoiselle niinku jollekin tavalla ihan vieraille poluille, niin en, mä, mä en ajattele, että, se, se ole niinku, että se, ei että se olisi mitenkään hyvä asia. Mm. No mitä sitten tämmöisenä niinku täydentävänä lähteenä, niin onko se sitten teidän mielestä ö, hyväksyttävämpää tai sitten semmoinen enemmän, enemmän, hyvä juttu? No ehkä niin kuin Mikko sanoi, että jokainen saa tietysti syödä mitä haluaa ja, ja ajatella asiat sillä tavalla kuin haluaa, mutta että Kyllä mä ainakin itse mieluummin syön sellaista ruokaa, mikä on sieltä mahdollisimman niin kuin vähän käsiteltyä ja vähän, vähän manipuloitua ja muutettua, että mitä, mitä suorempaa maasta, niin sen parempi. Niin ja mä niin kuin edelleenkin ikään kuin perään kuulutan sitä, että miksi tarvii, että kun Jumala on kuitenkin jonkun luonut ja mahdollisuudet ja vastaukset on hänellä varmasti siihen niin kuin Maailman. Ei tämä on ole niinku Jumalalta jotenkin hukassa, homma, että nyt on näin paljon ihmisiä täällä ja nyt olisi jotenkin niinku pallo karannut käsistä, vaan, vaan kyllä Jumalalla on niinku suunnitelma ja keino kaikkeen tähän, mitä hän on luonut. Mm. Niin ja sitten tietenkin, että Raamatus, jos ajatellaan tätä äh, maailman väkilukua, niin että Raamatus aika yksiselitteisesti sanotaan, että lapset on siunaus. Mm. Joo, ja sitten ihan luomiskertomuksessa siinä samo samoilla kohdilla, missä puhutaan viljelemisestä ja varjelemisestä, niin Jumalahan antoi maan ihmisille ja sanoi, että lisääntykää ja täyttäkää maa. Ja sitten sit tavallaan, että et sitäkin pidetään nykyisin pahana asiana tai että niin ei saisi tehdä. Niin, no joo, se varmasti johtuu siitä, että ei, ei enää niinku, ei kunnioiteta Jumalaa tai hänen, hänen tahtoaan tai hänen luomistyötään jolloin asiat alkaa kääntyä päälailleen. Joo, ja sitten kun mennään siihen, muista onko se ensimmäinen Mooseksen kirja, onko se kahdeksas luku vai mikä vedenpaisumuksen jälkeen, Jumala sanoi, että enää ei tällaista tapahdu, tällaista vedenpaisumusta. Siinä yhteydessä on myös annettu lupaus, mikä se on aika vahva meidän alalle. Siellä sanotaan, että niin kauan kun tämä maa pysyy, niin kauan ei viljeleminen lakkaa, että ei leikkaminen eikä kylväminen. No toisaalta siinä on taas se, että niin kauan kuin tämä maa pysyy, se on vähän niin kuin viittaus sinne, että sitten jossain vaiheessa tämä maa maa on tuolle talletettu, talletettu että siellä on se Jumalan tuomio, mikä lopulta kohtaa tätä, tätä kaikkea. Mutta ei se ole pelon päivä, sehän on niin kuin uskovalle vapautuksen päivä. Hmm. Kyllä. No onko tämä korona-aika jotenkin vaikuttanut maanviljelijöihin tai kun on, kun on tapahtunut jotakin, joka on aika lailla ehkä järkyttänyt meidän tämmöistä niinku turvallisuuden tunnetta tai semmoista tunnetta siitä, että mikä on normaalia elämää, että yhtäkkiä maa voikin olla kiinni ja yhtäkkiä ei voikaan mennä töihin taikka kouluun tai muita asioita, niin niin onko tämä jotenkin maanviljelijöiden keskuudessa ollut sellainen, että tämä on herättänyt huolta tai jotenkin havahduttanut, että okei, okay, että mitäs meidänkin alalla saattaa sitten tapahtua tai muuta, vai onko tämmöiset epävarmuustekijät aina siellä maanviljelijän elämän ja työn keskellä mukana? No kyllä mä ajattelen, että ainakin näin äh, uskovia maanviljelijöiden kesken niin tosi pitkään on, on niin kuin puhuttu jo valmistautumisesta tai varautumisesta, ja et ei tämä korona ehkä sitä sillä tavalla on muuttanut, toki, toki niin kuin osoittanut sen, että okei, maailma voi muuttua, ja se, se ei ole välttämättä jossakin kymmenien vuosien päässä, vaan se voi olla tässä ja nyt. Mutta kyllä mä jotenkin näen myös sen, että, että maan maalla ja maatalouden keskellä, kun me eletään ja siellä töitä tehdään, niin koko ajan on olemassa niitä epävarmuustekijöitä, ja No esimerkiksi ihan pelkästään sää ei voi kauhean pitkälle suunnitella, että, tai että voi suunnitella, mutta sitten sen mukaan mennä, että mikä, on, mikä sää tänään on. Et siellä on totuttu kuitenkin siihen, että, että asiat muuttuu ja, ja vaihtuu, ja, tai että voi, voi tulla kolmen päivän sähkökatko, ja sitten vaan selvitään jotenkin. Et siellä ehkä se ei ole niin semmoista, niin se ei ole niin, että me on totuttu siihen, että maailma, maailma muuttuu ja ja sitten niinku keksitään ratkaisuja niihin tilanteisiin, mitä on. Mutta kyllä kyllähän se varmasti on ihmisiä herätellyt miettimään sitä, että missä mennään ja mitä, mitä oikein tapahtuu ja mitä kaikesta pitäisi ajatella. Joo, kyllä mäkin niinku oikeastaan voin sanoa uskovana, että vähän toivoin, että se enemmänkin niinku ravistelisi. Mutta mä jollekin siinä sanoin kerran, että ei se oikeastaan mun elämää ole sinänsä muuttanut, että mä Elämäni Jeesukselle antanut ja elämä on Jeesuksen varassa. ja Ne päivät, päivät on Jumalan tiedossa, mitä minä täällä elän. elän. Että, tuota, toki yleisellä tasolla, siellä, siellä tulee ongelmia, jotain varaosa saatavuutta ja tällaista, mitä käytännössä näkee. Mutta, mutta en mä tiedä, onko se nyt ehkä meidän alalle niin pahasti vielä iskenyt millään tavalla muuten. että... Niin se, että kun me siellä pellolla ollaan, niin me ollaan aika usein kaukana, kaukana muista ja omissa oloissamme, että tavallaan semmoiset, että et ollaan niin sille onneksi voitu työtämme jatkaa aika normaalisti, että toki sitten jotakin just tällaisia, että ei, ei ole saatukaan puimuriosia tai muuta silloin, kuin olisi haluttu, mutta että kuitenkin ehkä maanviljelijöiden elämä käytännössä on kaikkein vähiten muuttunut muihin työssä kävi ihmisiin verrattuna. Joku joskus nauroki että silloin alkuvaiheessa, että maanviljelijät on, on niin ahtaalla jo valmiiksi, että mikään ei enää voi pahemmaksi mennä, mutta no, ei se ihan niinkään tietysti ole. Mutta mm, kyllä. No, äh, lehdissä puhutaan siitä, että on, on ihan hyvä, että jos tulee just joku myrsky ja sähkökatkaisu muita, että jokaisella ihmisellä pitäisi olla tämmöinen kolmen päivän varmuusvarasto sitten omassa kodissaan, niin tota, ää, kuinka tärkeänä te pidätte tätä ja miten teillä sit siellä maaseudulla, onko teillä viljakasat laitassa varastossa itseänne varten vai mitenkä, mitenkä teillä on sit, ihan käytännön tasolla tämmöisiä asioita ajateltu? No kyllä, varmaan aika monella tilalla siellä on. Nykyisin on agregaatit, jolla saadaan sähköä, jos jos sähköt on poikki, varsinkin jos on koneita ja, ja muuta semmoista, mitä on pakko pystyä käyttämään, lypsykoneita ja muuta. Mutta että, ja kyllähän siis käytännössä maatilalla nyt useimmiten on jotain perunoita kellarissa tai viljaa, viljaa varastossa sille, että siitä nyt itselle ja ehkä muutamille muillekin, muillekin sit varmasti joksikin aikaa riittäisi, mutta että, et kyllähän tietysti ei nyt välttämättä ole sit, sillä tavalla niin niin, niitä jokaista vaihetta mietitty, että miten kaikilla ei ole jotain omaa myllyä tai muuta, että millä sitä viljasta tehdään jauhoa tai muuta. Että kyllähän siellä tietysti on helpompi, helpompi selvitä, että on, on, esimerkiksi puuhella tai takka, millä pystyy lämmittämään ja saattaa olla oma kaivo ja siis tämmöisiä perusasioita, mitä sitten taas kaupungissa ei ole, että Onhan siellä sillä tavalla moni asia niin kuin paremmin siinä näkökulmassa. Joo, on me nyt tietysti siihen varustauduttu muutenkin, että ihan niin kuin viisautta muutenkin miettiä vaikka, että siemenviljaa on varastossa yli vuoden, että se ei vaan se, se, mitä sillä hetkellä tarvitaan. Voihan olla, että seuraavana vuonna ei ole itämiskelpoista viljaa taikka tarvi mitään sen kummempaa kriisiäkään siihen, että on niin kuin viisautta katsoa asioita pitemmällä tähtäimellä läpi. Mm. No on tällaisia epävarmuustekijöitä, nyt maanviljelijä on ollut jo pitkän aikaa varmaankin aina, koska on tietyllä tavalla luonnon armoilla ja Jumalan armoilla tosi konkreettisesti, niin mistä te saatte sellaista voimaa ja toivoa työhön? No taisi jo mainita sen raamatun paikan, missä, missä on se lupaus, että niin kauan kun tämä maa pysyy, niin niin kauan tätä hommaa tehdään. Ja on se ihan selvää, että ihmiset tarvii ruokaa ja niin korona-aika sinänsä se ei ole vähentänyt suomalaisen ruoan menekkiä ollenkaan. Että, että se on ehkä se tietty toivo siinä, mutta kyllähän se niin kuin, Jumalahan se on se, joka voiman antaa loppujen lopuksi, että ei me omassa voimassa mitään voida tehdä. Ja varmaan se sen lauskovien viljelijöiden tapaaminen ja yhteys ja soitteleminen ja kaikki sen, sillä on oma merkityksensä jaksamisen kannalta. Joo ja kyllähän se, kyllä mä ajattelen, että se myös se, vaikka se työ on välillä raskasta ja kuluttavaa, mutta kyllä se, sit, se itse työkin niin kuin palkitsee, että sitten kun näkee sen, että no joku kasvaa ja myös just sen, että että Jumala on se, joka sen kasvun antaa ja sen sadon antaa, ja että et hänessä se turva on loppuviimetteksi meillä kaikilla, että et ei, me, ei me voida niinku itse niinku mitään ottaa, jos meille ei anneta. Ja, ja just kyllä se semmoinen niinku, niin, myös yhteys toisten kanssa, että kyllähän siinä käytännön työssä monet on tosi yksin, yksin mutta se, että sitten pääsee asioita jakamaan, jakamaan ja kuulemaan, kuulemaan, mitä muut ajattelee ja voidaan rohkaista toinen toisiamme, niin se on, se on tosi tärkeää. Mm. Joo, niin työnä niin toihan on tosi monipuolista työtä, että se on ihan, joka päivä on erilainen ja kasvukausi on tosi erilainen keväästä syksyyn, siihen mahtuu monenlaisia vaiheita. Vaikka ne on välillä rankkoja, on siellä, siellä niitä realistisesti surkeitakin päiviä, eihän siitä mikään pääse. Mutta kyllä se kaiken kaikkiaan on kumminkin semmoinen työ, mistä varmaan jokainen meidän alalle ryhtyvä tykkää. Mm. No jos joku nyt tota, kokisi kutsua lähteä maanviljelijäksi, niin voiko siihen edes ryhtyä pystymetsästä niin sanotusti? No mikä ettei, kun tarpeeksi töitä tekee sen eteen, että kyllä tota onhan välillä lehissä juttuja, juttuja sellainen, että on ihan toiselta alalta tullut. Toki siinä on ehkä suurimpana haasteena se talouspuoli, että se vaatii kuitenkin aika kovat lähtö, lähtötilanteet, että saa hankittua kaiken, mitä, mitä tarvii. Että. Siinä on ehkä se suurin ongelma ja kyllähän se tietysti vaatii koulutusta ja vaatii sitoutumista, että se on, ei sen ihan, ihan hetken mielijohteesta kenenkään kannata kyllä ruveta. Niin ehkä voisi vaikka sitten hankkia jostakin pienen kasvimaan vuokralle ja siinä ensin harjoitella ja katsoa, että miltä tämä, tuntuu tai, tai niinku, ja varmasti voisi päästä jonnekin ap apulaiseksi vaikka maatilalle tai muuta, mutta et ilman muuta, jos joku niin kokee ja hänellä on mahdollisuuksia, niin mikä siinä ei, ei maanviljelijöitä niin kuin liikaa ole, että kyllä joukkoon mahtuu. Mm, kyllä. No, miten sitten me voitaisiin äh, uskovina tukea ja rohkaista viljelijöitä, että on kaikenlaisia ahdinkoja ja, ja, todellisia ongelmia, minkä keskellä sit viljelijät tuottaa meille kaikille ruokaa, niin mitä me voitais, mitä, onko jotakin, mitä me voidaan tehdä? No Mikko tuossa taisi sanoakin jo, että että ainahan voi rukoilla. Se, se, on varmasti tosi hyvä. Ja, ja, tuota, se, ja niinku, ehkä semmoinen huomaan, että, et jos voit kertoa vaikka sen jollekin maanviljelijälle, että olen rukoillut sinun puolesta, niin se saattaa olla tosi iso rohkaisu, koska tosiaan niinku monet ehkä kokee semmoista, että on, on aika alaspainettuja tai yksinäisiä, niin se, että joku, joku rohkaisee, rohkaisee, tai kertoo, että on, on rukoillut ja, ja tuota, tosiaan se, että siellä kaupassa miettii vähän, että mitä, että voinko, voinko valita suomalaisen ja, ja tuota, voinko, voinko niinku, toki jos se on mahdollista, niin et ostaa sitten suoraan myös tuottajilta tai ma mahdollisimman suoraa tai muita semmoisia käytännön juttuja, mutta että ja ehkä sitten niin, että voi myös se, että et ottaa asioista selvää ja vähän niin kuin jos ei tiedä, mistä se ruoka tulee, niin, niin sitten ihan oikeasti alkaa vähän miettiä, että no, miten tämä menee. Ja, tai jos tietää jonkun maanviljelijän, niin, niin tota kysy, että mitä sä oikein teet ja mitä se sun työt on. Ja miksei? Siellä kyllä tiloilla on ihan käytännön töitä. Jos joku haluaa talkoisiin mennä, niin kyllä siellä varmaan löytyy kaikenlaista hyllyjärjestelyä. Ja Perunnan nostamista, jos ei muuta, niin ihan, ihan sellaista, miksei sitä voi, voi tarjota työpanosta, ihan sempatakseen viljelijää. Joo, tai sitten oli silloin, kun oli muutamia vuosia sitten se traktorimarssi, niin silloin ihmiset näytti peukkua, kun <laughs> meni traktoreita ohi. Niin ihan siis semmoiset pienetkin tavallaan niin huomion tai semmoisen osoitukset niin kuin hyvässä mielessä, niin kyllä se varmasti päivää piristää. Mm. Aivan. Okei, hyvä. Hei, kiitoksia tosi paljon Liisa ja Mikko, että pääsitte tänne mukaan avaamaan vähän maanviljelyksen näkökulmaa meille ja kuulijoille. Kiitos. Kiitos. Palautetta tästä podcastista voi lähettää osoitteeseen kujalla.podcast.gmail.com ja keskusteluun voi osallistua Facebookissa tai Instagramissa, sieltäkin löytyy sitten kujalla podcast nimellä kun etsiin niin sivustot. Kiitos paljon kaikille kuulijoille ja oikein mukavaa viikon jatkoa ja palataan sitten seuraavalla viikolla uudestaan. Moi moi.